Mikko Rauhala Kaukoran projektimyynnistä. Me ollaan tällä hetkellä täällä Eurassa tämmöisen logistiikkayrittäjän hallissa. Hallipinta-ala on 4500 neliöä. Ja tänne valittiin Jäsby Basic XL ilmavesilämpöpumppujärjestelmä lämmitysmuodoksi. Kaukorahan toimittaa tämmöiseen hankkeeseen ulkoyksiköt, telineet, sähkökattilat, varaajat, kaikki peruskomponentit, mitä me tarvitaan tähän lämmön tuotantoon. Ja urakoitsijan kanssa ollaan hyvin tiiviissä yhteistyössä sitten alkaa ihan alusta lähtien. Pyritään sitten saamaan mahdollisimman hyvä lopputulos tälle loppukäyttäjälle. Kun laitteet on asennettu, niin Kaukora suorittaa tämmöisen laitteiden käynnistyksen, eli se tapahtuu tehtaan toimesta. Tää teknisessä tilassa on sähkökattila tässä mun vieressä ja sitten tuo takana on sitten lämmityksen puskurivaraaja, mikä sisältyy tähän toimitukseen. Ja sitten täällä reunassa näkyy sitten lämmön siirtimet ja pumppuryhmät. Ulkoyksiköt on tietysti ulkopuolella, niistä sitten erikseen. Mä olen Jani Feldberg Kaukoran projektisuunnitteluosastolta. Me ollaan nyt tässä Euran ulkoyksiköiden, Basic XL-ulkoyksiköiden vieressä. Projektisuunnitteluosastoilla me ollaan meidän myynnin tukena. Autetaan näissä kohteissa katsomalla sopivat kytkentäkaaviot ja sähkökuvat ja soveltuvuus aina siihen kohteeseen vielä varmistetaan, että kaikki menee ok ja autetaan sitä asiakasta siellä asennusvaiheessa. Sekä kun kaikki on saatu asennettua, niin me tullaan aina sitten vielä meidän suunnitteluosasto ja tekninen tuki tulee käymään ja saatetaan nämä laitteet käyttöön.